erityisen kiltti. Menin syväjohtamisen kurssille, jotta oppisin olemaan. No niin, sepä hyvä. Niin näin joulun alla ja vuoden lopun lähestyessä haluan toivottaa teille Syväjohtamispuulaakin väen puolesta oikein hyvää ja rauhallista joulua ja kiittää teitä yhteistyöstämme. Ja tähän on mukava yhtyä. Toivotan omasta ja koko Korvatunturin väen puolesta sinulle ja läheisillesi oikein hyvää ja rauhallista ja mukavaa joulua. Hyvää joulua!